Moikka, meitä Oliver. Nyt mä sain joulupukilta ihan sika ison paketin japanilaisia karkkeja. Mä en malta odottaa mitä tästä tulee. Ekana aina ottaa japanilaisia Pokemon-löysiä. Mä otin jo sieltä tällaista. Joo. Niin. Tää on hyvää. Otetaan kuvaajallekin maisteluksi. Onko siellä tarra? Varmaan. Mennään seuraan pari antittelyttelyä sitten. Japanilaisia keksejä. Maistellaan. Niin otetaan uusi. Tällaisia. On suu täynnä. Erittäin hyvä. 5/5. Äskenkin oli 5/5. Noniin. Nyt mä sanon. Nyt me maistellaan myös tässä videossa harvinaisen primea. Mutta täällä on vielä yksi spesiaali, joka ei ole japaniksi. Ja nyt on tällaista juomaa. Hyvää. Hyvää. Maistuu vedellä sellaiseen. Sori. Nyt on maailman harvinaisimman primin vuoro.